Se tulee nyt Anttilaan. Suoraan Italiasta kauden turvallisin ostos. Tyylikäs pyöräkypärä. Uskomattoman upeaan hintaan. Kun ostaa fiksusti, voi elää enemmän. Sitä lukevat elinkeinoelämän tärkeimmät päättäjät. Siinä on tekniikan ja talouselämän tärkeimmät uutiset. Sen avulla poimit olennaisimman tulevaisuuden tietoruuhkasta. Sen avulla pidät itsesi osaajien eturivissä. Se ilmestyy 3 viikossa. Seuraavan kerran huomenna. Tekniikka et talous. Puhdas linja. Yksilöllinen Mitsubishi Lancer. Aja puhtaasti tulevaisuuteen. Lyijyttämällä Suomen laajin takuu. Tällä viikolla Mitsubishi-liikkeet avoinna kello 19 asti. Tervetuloa! Paanu on perinnettä. Valitse sinäkin arvokatto taloosi. Bitumikattolaatat ovat nykyajan paanua. Laattakate korostaa talosi kauneutta ja sointuu ympäröivään luontoon. Laatat on helppo kuljettaa ja katon pystyt tekemään vaikkapa itse. Taitteiden tekokin käy helposti, eivätkä läpivienitkään tuota vaikeuksia. Kata taloudellisesti, vuosikymmeniksi. Laattakate kruunaa talosi. ATV-kilpailu kaikissa tunturiliikkeissä. Tule heti. Paras ajaa tunturilla. Toyota Carina. Nyt moniventtiilimoottorissa monipistesuihkutus ja katalysaattori. Enemmän tehoa. Enemmän ajonautintoa. Koeaja Carina 1.6i. Se tehokkaaksi tehty. Big a pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Uuden Uunon koeajo nyt lauantaina. Tervetuloa. Uusi Chris Rea. Mies ja kitara. Chris Rea. Bentasil Strong. Vastustamaton makuelämys. Tämä uusi Sierra ei ole pelkästään tyylikäs. Tässä on voimaa.
Uudet 1,6 ja 2 litran tehokkaat suorasuihkutusmoottorit katalysaattorilla tietysti. Tämä on tosi kevyt vaihtaa, on vääntöä ja nelivetoa kaikkiin Sierra-malleihin, kaikille teille. Testaa itse, Euroopan ykkönen luokassaan. Citroen AX ja muut uutuudet odottavat koeajoasi viikonloppuna kaikissa Citroen liikkeissä. Helioksen villit kameraviikot jatkuvat. Laukaiset parhaat kuvasi aidolla Canonilla. Nyt runko ja zoomi vain 1,795 tai runko, zoomi ja salama vain 2,240. Nyt heti Heliokseen. Myymälät sakeana hurjia tarjouksia. Helios! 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 STS-osaketili on hyvä verollinen tili. Allô, allô, allô. J'ai souvent eu à faire face à des situations où l'adhérence de mes pneus aurait dû être meilleure. Est-ce que par hasard vous auriez ces pneus finlandais des Nokia Roadster? Bonjour madame. Nokia Roadster, varmaa pitokykyä lähimmältä rengaskauppialtasi. Good morning, Bob. Here we go. Sykkiin. Kansat liikkuvat. Rajat aukeavat. Uusi aika huutaa vapautta. Avaamme valtatien Eurooppaan. Uusi Euroshell-kortti. 17 maata. Yli 11 000 asemaa. Yksi kortti. Yksi valuutta. Shellistä. There goes my leader. Well, you don't own the man, Virgil. He gripped my hand as well as yours. Thank you.
BBC:n parhaimmat koomikot ja käsikirjoittajat ovat jälleen lyöneet päänsä yhteen, ja siitähän syntyy sitten Naku-video, joka nähdään jälleen 30. maaliskuuta kello 20. Aamor, Eros ja Homeros ovat arkipäivän pikkujumalia, ja teemoina tämänkertaisessa Kielletyt leikit-ohjelmassa. Ja mikä liittyisikään näihin pikkuveijareihin paremmin kuin rakkaus, erotiikka ja lyriikka? When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play. Uuden Uunon koeajo nyt lauantaina. Tervetuloa. Sinulle, joka haluat ihosi parasta, on kehitetty LV. Tuotesarja, jota Allergialiitto suosittaa herkälle iholle. Tutustu LV-sarjaan, se on luotettava valinta. Here I'm in the big city. And I'm just about to starve to death. I'm in the big city. And I'm just about to starve to death. My sister that lives in the country got cattle, hogs and chicken, boy, laying in the nest. They ain't doing too bad. Living out on that country road. Jamaican silmä syttyi tuleen. Veret kiehahtivat viimeisiä suoniaan myöten. Paljon oli hän naisia nähnyt, ja monta heidän tunteidensa purkausta, mutta ei koskaan ilmettä semmoista kuin minkä nyt Marjan kasvoissa. Paljon oli kuullut naisten hänelle sanovan, mutta ei kenenkään mitä tämä, ja niin kuin tämä. Tule toki mukaani, Marja. Etän tahdo. Minä tahdon. Tahdotko? Sano, Jamaica, ihan totta, kun tahdot. Kuiskasi Marja hänen kaulaansa ripustautuen. En väkisin vie, mutta jos mielelläsi tulet. Mielellänihän minä äskenkin tulin. Vai luuletko väkisin vieneesi? Sinä? Sano. Silloin Jamaica veti hänet vierelleen. Marja purskahti itkuun sitä iloaan, ettei hänen tarvinnut koskeen hypätä, jonka olisi tehnyt, jos Jamaica olisi hänet siihen hylännyt. Ja kun sun nurin niissä sai kirjailija Arttu, mä seinältä sun kiskoin, sä olit pelkkä narttu. Ja mä lauloin. Marilyn.